Marshall, please, don't do anything stupid. Herra jes, me saatiin sieltä puzzle, meillä vissiin pari olisi vielä jäljellä. Joo, two pieces remaining. Ja tota noin, tähän sanon pikkasen for emergency. Voidaan me suikuttaa täällä jotain. Noin. What am I doing? Yritin sammuttaa tuulta. Niin, siis pikkasen jäässä vielä tää, siis ei muistanut yhtään, että oli näin hiiri juttu, että mä olin vähän niinku näppäimistön kanssa menossa, mut... Oh shit! You are creepy as fuck. Upsh! Läppäsin poskeen. Tai ottaa. Mitä sä täällä teet? Sitä voit sä maailman hitain puhumaan, meillä nyt ei oo aikaa tähän. Jelly beans. Roland Walken. Who is he? He knows me. Always watching me. Oh god, mä en pitää puhua sulle. Why such a scary face? Siis mennään niinku viime jakso, tais mennä pelkästään ton dialogiin. 30 minuuttia. Jumalauta. Let me through here. Nee. You shall not pass. Look quite dreadful. It reminds me of... Yes. What? When you were undercover agent David Young. That's in the past. Sä menit siitä reiästä just. Okei. Okay. Sä jäit siihen reikään just. Okei. Okay. Real Blood and the DAA. Eli me saatiin siitä yksi evidence ainakin uncovered. En mä halua puhua sulle, kun mä halusin tökätä sua. Tehän mä saan sulle extra case. Memories of Clovers. What are you doing here? Koitaan tuota. Onko se samanlainen? Clovers? Nyt taas satelee. Clovers are integral to your memories. How do you know that? Mr. Young, I think you already know the answer to that. Now, reach out. Super Clover Touch! Case number 38. Mä voisin periaatteessa kipata tän, mut niinkun...
mut... Upsh! Rapsin sun silmään. Okei, sit lähtee. Game start. Chase Clover Touch. Kyllä mä muistan, että miten tää meni. Oh wow. Sieltä tulee salama. Sieltä tulee salama. Sieltä tulee salama. Nyt 20 pitää saada. Varataan salamia. Eli silleen niinku viimeks niinku, että mietti tantaan, että hetken pudota, mutta sit loppupeleissä tuli vähän turhan kiire. Kiire tota noin, joten... Siis mä voin kuvitella, kuinka tuskaa tää Kinectillä. Siis se, että niinku, se nyt ei... En tiedä miten... Oneilla, mut niinku 360, nyt ei ihan tarkin mahdollinen kamera ollu. Ei ku 200 pitää saada, ei 20, okei. Okay. Nyt ne rupee valumaan. Okei. Okay. Säästän ton... Tosi hyvin säästet. Mä sanon, että ei. 72. Se on iso. Se on iso. No parit. Parit tota noin. Voi tästä jäädyttää. Jäädyttää nuo. Voi noin jäädyttää taas pikkasen. Mä haluan missaa sua. Okei, tuppasin. No niin. Tähän meni. Mikä tuo oli? Tuo oli joku tonne värikäs. Saimme 3 siitä. Ah, shit. Sitä 38/200. Sinne keskelle vaan kaikki. Tuo ei itseasiassa hirveen hyvä silleen oo. Kai tossakin mennys vähän niinku karata. Aa, sieltä mennään karata. En halu... Nyt sinne keskelle kaikki, kiitos. Sitä 83, me ollaan nyt niin lähellä loppuun, ettei myhlitä enää tässä vaiheessa. Jäädytettiin vahingossa, se oli silkkavahingo. Kyllä, 201 vielä. Me pistää vähän paremmaksi aina, mitä tota noin, peli vaatii. That's the way we roll. Se on se juttu. Sitten tästä nopea tempoista actionista. Maailman hitaimpaan keskusteluun, Mr. Young. Kiva, kun tuo David kites sillä niin joo. Se yrittää kerää niin sana sanalta, mitä tuo mies sanoo. Case complete, super clever touch. Nyt mä haluan työntää sut sinne saatanan reikään. Kettaa. Kredittejä tuli 300. Saatinko mitään? Ei saatu mitään pukuja, kun mitä sen sanoi. Game reward based on score. Challenge high score. Niin paljon scorea. Who is this man? What are you doing here? Ei meillä... Hehehei! What the hell are you doing here? Niin? Isn't it obvious? Sitä on saatu pikkasen väsyttää ton puhe. Tulee sellainen niinku uni silmään. I'm watching. You, eh? You. Okei. Okay. Oh, extra case taas. Clover touch. Who are you? Just who are you? I am myself. Nothing more than that. I thought at least
That much was obvious. Kiitos. Kiitos. It was a good talk, man. Olivia Jones. It's futile, Mr. Young. I highly doubt that she can see me. I can be seen by Mr. Young, but not by Miss Jones. Okei, eli Miss Jones ei näe sua. Olivia Jones ei näe sua. Onko siis pelkästään mä näen sut? Mikä sinänsä on ihan niin kuin ymmärrettävää, koska se varmasti aiheuttaisi aika järkytyksiä tuolla lentokoneessa, jos siellä olisi sellainen... Courier Rabbit! Courier Rabbit. Did the courier and the marshal come through here? The answer is yes, Mr. Young. Kiitos. There's always a but. Aina on pylly. Hetki pieni. Se oli ovikello. Ja hirveän paljon on tällä hetkellä Suomessa nuoria lapsia. Lapsia, jotka joutuu sydänleikkaukseen ja ovikoristeet sitten pelastavat tämän leikkauksen. Joo, eli kaupistelija. Kyllä, mutta jatketaan peliä. Hyvät saatiin paussille. Okay. What is truly important? Why don't you just cut the crap and tell me everything? Niin, mitä siitä sanoisit? If I did, would you believe me? Don't sound like the words of a master detective. I see it. Four people came through here, but if you looked at it from another way, you would see three. Mr. Young, what excellent deductive reasoning. It seems you really are seeing that. Okei. Napataan nyt yksi Clover Touchi vielä tähän väliin. Try again. Eikö siis tää on sama? En mä halua koittaa uudestaan. Expect great. Vai onko? I've got this. Siis mä sain sen. Not right now. Okei. Okay. En mä siitä tulla. That might be. Okei. Se ei vaan näyttänyt silleen harhaalta. Okei,
Joo. Joo, olisiko me olla valmiit sunkaan? Tämä tökkään sut sinne reikään. Mene. Damn, you are creepy. Siinä oli jotain, eikö ollut? Mä en missään saa sitä vielä. Joten me otan mennä tää, me otan kääntymään. Haha, nyt mä näen sen. Di-di-di-di. Siinä on Thick Material, joka on Rock Band Hoodie 2. Aika hyvin, hyvin tota noin. Black Jacket, Lots of Blood, Marcel Buncan, Punchen, Antoni Zaberetto, Someone Else. Uah! Se on Batch. Bloody Marshall Batch. Käsi valmiina etsimässä niitä hotspotteja. He's fatally wounded. Marshall. You were planning this from the beginning, weren't you? Now I have all of the puzzle pieces. Fucking with my big eye, weren't you? Trying to take it while I was sleeping? Is that your ass or your head? A man is far more than just his looks. Don't tell him. I've understood that. Revenge? That's it. That's what happened. Spit it out. The name of your boss. Now! That's some serious shit, man. Derek Buchanan. Name starting with D. When I heard that the one behind Real Blood has a name starting with D, I thought maybe that was you. Now I understand everything. The reason you're so focused on Real Blood cases. And the reason your wife is so much younger than you in that picture. And even the identity of my attacker. You aren't the D I'm chasing. You've been following Real Blood cases in order to avenge your family. Your family was killed by a Real Blood user, perhaps. So you swore to wipe out everyone involved with Real Blood. Well, Marshall, have I got it right? What the hell do you know? More than you'd think. I lost my beloved wife, too. Marshall, listen. Just give up on the revenge. None of this will bring back your family. I, on the other hand, can change the past. Your family might not even have to die. So please, give me that evidence. Don't fuck with me. Don't you fuck with me! Change the past? Who's gonna believe that bullshit? Do you have any idea how much I've suffered over these last 10 years? You're just some punk! You have no right to say anything about my family! I'm not giving him up. Or the evidence. If you want it so bad, you'll have to take it by force. Marshall, enough! Huh? Oh shit. Whoa! Oh! Oh damn! Nyt käy... I am the Terminator. 7 to Boston. In a different flight to Washington, D.C. Who the fuck? The other D, who was on board both of these flights. You're the one I should have been after. Codename Delta. Philip Chaney! Superpowered killer Delta the 4D. Well, Mr. David Young. Ah!
Now, how may I help you? Die! Oh, Tope Continue! D! Eli Tope Continued! Oh my god. Eli kas näin, arvon katselijat, näin siis päättyy. D4, Dark Dreams Don't Die. Ensimmäinen kausi. Täytyy huomioida se, että ensimmäinen kausi. Toinen kausi on siis tulossa. Mä en yhtään tiedä missä vaiheessa, millainen aikataulu sillä on, mutta se on tulossa. Ja se on hyvä homma, koska helvetinmoinen cliffhangeri tämän suhteen. Mut joo, millaista fiiliksi itsellä tästä jäi, niin hyvin Deadly Premonition tyyliset. Siis se, että niin kun kova DP-fani olen, kyseinen peli tällä hetkellä on meikäläisen top 5 listalla, olisiko nyt varmaan nelosena tällä hetkellä. Ja tota noin, niin varmasti, siis totta kai itse sekä moni muukin varmasti paljon näitä vertailee keskenään se, koska monella tapaa on hyvin samanlaisia pelejä, samantyylisiä pelejä. Teema ainakin on hyvin niin kuin lähellä toinen toistaan. Ja itselle tämä oli hieman samanlainen kokemus myös niin kuin Deadly Premonitionin kanssa, koska vaikka nyt oli se DPn hype alla, niin siitä huolimatta tämä ei ihan ensimetreillä asti onnistunut itseänsä myymään. Se, että kyseessä on Kinect-peli, joka käännettiin PClle, siis hyvin pitkälti hiirikäyttöinen peli. Se, että hahmot on uusi, tarina on uusi, maailma on uusi, niin se vaatii hetken aikaa, että se rupeaa konektaamaan, että sä pääst sisään siihen tilanteeseen. Ja yllättävän nopeasti siihen kuitenkin pääsi, sieltä rupesi löytyä loistavia hahmoja. David Young nousi todella hyväksi hahmoksi, mä itse tykkäsin tosi paljon siitä. Forrest Gaisen sellaisena hauskana sivuhahmona, ja tosiaan siinä vähän ajattelin, että onko jotain yhteydessä DP:hen, mutta ilmeisesti vaan Access Games ja Squarein juttuja, että Forrest Gaisen löytyy joka pelistä. Ja siis paljon sellaista hyvin häröä meininkiä. Vetää niin kuin Deadly Premonitionista vielä yli tuolla häröydellään monella tapaa, tai vähän eri tyyliin häröillään. Mutta tarina rupesi lähteen käyntiin, siitä rupesi saamaan kiinni, ja loppupeleissä, vaikka mä nyt en hirveän quick time eventtejä kirroa, kyllä se toimii. Ei se nyt paras mahdollinen pelimekaniikka ole, mutta kyllä se toimii. Mä tiedän, että moni varmasti ne kiroo syvimpään helvettiin, mutta siitä huolimatta tää oli hauska pelata, vaikka se nyt oli hyvin pitkälti sitä hiiren heiluttelua, mutta noissa quick time eventeissä, action skeneissä, niissä oli helvetin hyvä fiilis ja se momentumi päällä ja se, että niin kun se oli hektistä, mutta silti sulla oli aikaa tehdä niitä asioita. Että sä myös kerkeet näkemään sen, että mitä siellä ruudulla tapahtuu, eikä se mene vaan siihen, että sä keskityt, mitä nappia sun pitää seuraavaksi painaa. Niin mun mielestä se oli erittäin hyvä balanssi. Tarina alkoi olemaan mielenkiintoinen. Se nyt varsinkin tähän loppuun niin rupesi todella käynnistymään, ja sitten kun rupesi isosti tapahtumaan, niin sitten tulee jumalauta Tope Continued -ruutu siihen, että venataan kakkoskautta, mihin se vie. Ja pohjimmiltaan niin helvetin hyvät fiilikset tästä jää. Just tällaista pikkasen erilaista pelattavaa, mikä varmasti ei nyt ehkä mainstreamiin hirveän uppoon, mutta Deadly Premonitionin tapaa, että jos sitä uskaltaa lähteä koittamaan, uskaltaa antaa pelille mahdollisuus, niin se myös varmasti saattaa antaa jotain. Ja mulle ainakin se antoi todella paljon. Helvetin hyvät fiilikset jäi tästä. Olen erittäin iloinen, että lähdin tätä tykittelemään. Toivottavasti te myös fiilistelitte tätä isolla sydämellä. Mutta tosiaan kakkoskaudesta mä en yhtään tiedä, koska se on tulossa. Toivottavasti mahdollisimman pian saadaan jatkoa tälle tarinalle. Mutta tässä vaiheessa meikäläinen haluaa kiittää teitä kaikkia seurasta. Eli kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Merkur. Tämä oli D4. Dark Dreams Don't Die, ja me nähdään muiden sekä uusien pelailujen merkeissä, ei muuta kuin oikein loistavat jatkot vaan teille kaikille. Muistakaahan pelata niitä pelejä. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi! Okei. Dr. Oldman, that thing we discussed, I've arranged it just like you wanted. August Oldman, little Peggy's foster father. Now will you be able to meet my expectations? Olipas brutaali ääni kaverilla.